Päivää, hyvät Indresteilien katsojat. Betolari julkaisi äskettäin ensimmäisen puolivuorisiin raporttiinsa, raporttinsa, ja meillä on täällä haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Riku Kytömäki. Tervetuloa, Riku. Joo, kiitos. No niin, kuin noin Q1 päärivit oli jo tiedossa, niin äh, miten tämä Q2 meni ja mitkä oli pääkohdat, no niin kuin omin sanoin. Joo, noin numerothan ei ole vielä semmoisia, mistä nyt ihan hirveän jäätävä analyysi kannattaa edes yrittää tehdä. Että revenue kasvoi kyllä viime vuoden samasta vertailujaksosta H1, -kysestä. mutta ennen kaikkea kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että minkälaista kehitystyötä me ollaan tehty. Ja esimerkiksi tämä konsolisparma-yhteistyö ja tuotteista tuotteistaminen on sellainen merkittävä uutinen. Ja meillä on strategia mukaan nyt toimittu niin, että ollaan fokusta siirretty sanotaan näistä pienemmistä äh, tuotteista, pihakivistä ja betonijalustoista ja vastaavista, niin tämmöisiä suurempia rakentamisen elementteihin, kaivusratkaisuihin ja niin sivuvirtojen tuotteistamiseen. Ja siellä on merkittävä etenemä. Joo, tarvitaan tuohon Parma-yhteistyöhön, jota on jo jonkin aikaa tehty. Äh, Ilmoitti tosiaan, että sieltä on äh, ympäristöystävällisen ontelolaatteen onnistut tekemään. Niin mitkä nyt on seuraavia askeleita näiden suhteen? Äh, tässä oli YITkin oli ilmeisesti osoittanut kiinnostusta näitä kohtaan. Ja onko jotain aikataulua, millä sijoittajat vois odottaa, että täältä tulisi jonkinlaista kaupallista edistystä? Ja kun puhutaan kantavista rakenteista taloissa, niin totta kai sen täytyy olla tosi huolellinen siellä testaamisessa. Ja se on ymmärrettävä, että siinä on tietenkin aika vakio, Tuo on niin kuin kohtuullisen pitkät siinä testausproessissa, mutta yhteistyössä nyt sitten konsoliksen kanssa, niin haetaan tämmöistä pilottikohdetta kohdetta, ihan reaalielämästä, että ei pelkästään tehdastestejä, vaan tuolta joku rakennuskohde, missä voitaisiin käyttää näitä niin GeoPrime-pohjalta tehtyjä ontelolaattoja. Ja että tässä toki niin halukkaat voi ilmoittautua, että haetaan kohteita parhaillaan. Öö, Ilmoititte myös waste upcycling tämmöisestä sivuvirtojen sorsauspalvelusta sivuvirtojen tuottajille, niin millaisia keskusteluja olette sivuvirtojen tuottajien kanssa käyneet ja mitkä sivuvirrat näette tässä vaiheessa Betolarille tärkeimmäksi tämän Geoprime-ratkaisun kannalta? Joo, näitä keskusteluita on, on lukuisia käynnissä, että yksi tämmöinen julkinen lähde, mitä me ollaan esimerkiksi mainittu, on tämä Tuolla Porin suunnalle tuleva tämmöinen tehdas, joka on kulkenut kritikaalimetallisella nimellä aiemmin Novana, eikö niin nykyisin, niin uh, uh, heidän kanssaan tota, muun muassa katsotaan, että miten voitaisiin hyödyntää siitä proaisista jäljelle jäävää niin valtava määrää niin kuin jätettä käytännössä tällä hetkellä, jota jouduttaisiin lejittämään. Niin tämän tyyppisiä uh, projekteja meillä on useita ja itse ympäri maailmaa ja tämä analysiimi hiekka on yksi teema, mikä on nyt noussut. Ja johtuen siitä, että, että, että niin kuin liikenne sähköistyy, tarvitaan paljon enemmän näitä, näitä tota, harvinaisia maametalleja ja niiden ää, tuotannossa syntyviä sivuvirtoja, näitä jätteitä käytännössä tällä hetkellä, niin analysimme niin voidaan käyttää joko niin kuin, jopa sideaineena aineena tuonne tai sitten jonkin verran myös niin runkoaineena. Eli näitä koetaan nyt tuotteista parhaamme mukaan. Yhtenä esimerkkinä lukossa joukko muitakin löytyy. Joo. No puhutaan sitä, teidän asiakkaista. Teillä on ollut asiakkaita Pohjois-Euroopasta, Keski-Euroopasta ja Intiasta. Joo. Ja ilmeisesti niin pohjois-eurooppalaiset asiakkaat on ää, niitä, jotka on sitä liikevaihtoa tuonut, niin miten nyt ää, tuliko vielä liikevaihto sieltä Keski-Euroopasta ja miten kes keskustelut keski-eurooppalaisten ja sitten intialaisten asiakkaiden kanssa on sujuneet? No käytännössä tämä tarkoittaa tosiaan sitä, että kun se tuote on testattu, pilotoitu ja todettu, että tämä resepti toimii, niin silloin tämä asiakas itse lähtee niin tuotteistamaan ja viemään markkinoille niin tuotellinen kerrallaan. se on kohtuullisen hidasta ja tästä me vähän kuuikaisellakin puhuttiin, että, että, ehkä hitaampaa kuin tuota, ehkä arveltiinkaan, niin tämä markkinoille vienti. Mutta tämä esimerkiksi tämä IBF, IBFn tota, projekti Tanskassa, tämmöinen iso satama-alueen tota, tai on tämmöinen niin kuin trailereiden niin se puolitoista hehtaaria, niin, on niin merkittävän kokoinen paikka, ja missä niin kuin ihan käytännössä testataan ja viedään, viedä näitä tuotantoon, niin on, on edennyt niin heidän suhteen niin hyvin. Ja samalla tuossa puhuttiin myös sitä, että nämä standardit, paikalliset standardit, aika usein on vaativampia kuin EU-tasoiset standardit, vaikkapa Saksassa, niin me ollaan nyt päivitetty meidän reseptiikkaa niin, että se vastaa kaikkeen näihin tiukimpiinkin paikallisiin vaatimuksiin, jonkun verran myös myö on vienyt tässä aikaa. Niin, että meillä olisi meidän tuote suoraan sopivainen niin kuin näihin standardeihin, myös paikallisiin standardeihin. Siellä puhutaan niin suolapakkaisrasituksesta ja ja, ja ja tota, tätä, tätä työtä ollaan nyt valtavasti tehty. Joo. Sitten viimeiseksi H1 päivitettiin teidän strategianne. Tai niin, nimenomaan teitte päivityksiä strategiaanne. Niin, miltä nyt Q2-ajan niin öö, omaa strategiaa tuntunut toteuttaa toimitusjohtajana ja oliko tässä prosessissa, tulitte noin puolitoista vuotta sitten pörssiin aika kunnianhimoisilla taloudellisilla tavoitteilla, niin onko niitä tarkasteltu mitenkään tämän prosessin yhteydessä? Jos mä aloitan tuosta jälkimmäistä, niin taloudelliset tavoitteet tämän strategiapäivityksen yhteydessä todettiin, että niitä ei, ei vielä lähdetty muuttamaan, koska on aika varhaista sanoa vielä, että miltä vuosi vaikka 26, 27, 28 näyttää. Ja toki varmaan, että tämän, kun strategia etenee ja asiat viedään eteenpäin, niin tullaan sitten päivittämään, että mitä se etenemä näyttää niin lähivuosille. Mutta jos se strategia implementointi on lähtenyt hyvin liikkeelle ja niin kuin tuosta tiedotteestakin selviää, niin me ollaan jo nyt siirretty sitä fokusta enemmän tänne niin rakentamisen elementtiin suurempia ratkaisuja. Samalla kuitenkin unohtamatta näitä niin kuin merkittäviä niin kuin esimerkiksi pihakivivalmistajia, mutta siellä ollaan oltu melko selektiivisiä, että katsotaan semmoisia firmoja, millä on sitä skaalauskykyä ja mahdollisesti volyymia sitten, koska pieni asiakas on yhtä lailla tuotekehitysvoimia kuin isokin asiakas, että kannattaa sitten mieluummin katsoa isompia skaalautuvampia asiakkuuksia. Asiakunnassa oli mun viimeinen kysymys, niin ei muuta kuin on näin menestystä loppuvuoteen, Kiva, kiitos paljon.